Sitten nämä kiinalaiset mustat sienet. Mustekala. Kysi. Ja vähän oliiviöljyä. Lisätään lienää. Normaalista maustetta. Olisiko Provence? Kyllä varmaan. Sinne musta pippuria ja merensuolaa. Ehkä hivenen ylikypsäksi meni riisi, mutta ei se haittaa varsinaisesti. Mikä nyt on mitään käypää juustoa tähän nyt. Riisi vähän. Ei ihan al dente, mutta ihan sopii. Tässä on musta kalanpala. Ihan jäs vaikka nyt töykistä, mutta mä en tiedä muistuuko toi mustekalalle varsinaisesti. Kuivattu musta sieni. Muistutaan vähän kuivatulta, jos mä en liota koko yön, mutta no joo. 5/5 sanoisinko joo. Sitten mä halusin esitellä mun Terminator-videot. Eli tässä on Terminator 1 tällainen versio. Se on suomenkielinen, siinä näkee, että se on saanut 5/5, koska se on niin hyvä. Sitten on Terminator 1 tällainen versio. Siinä on sama kansi, mutta vähän eri värit ja eri teksti tossa tolleen. Noin, puoliksi kone lähetetty tappamaan. Nyt on Terminator 2 tällainen versio. Tää on ihan hyvä versio. Tässä on isommilla kansilla vähän sama. Joo, Egmontin tääkin. Sitten on Terminator 1 vielä tällainen. Olikohan tää se sama? Mä en tiedä. Ja sitten on Terminator 1 vielä tää sama kuin aiemmin. Joo. Mulla on varmaan vielä jossain yksi Terminator 2, niin tosi hyvä elokuva.